Hyvää uutta vuotta kaikille. Tämä on tämän vuoden ensimmäinen kokous ja aloitetaan se pitämällä pieni hiljainen hetki. Meillä on edesmennyt varavaltuutettu Pentti Välipakka sekä viime vuoden lopulla edesmeni myöskin pitkäaikainen kaupungin hallituksen jäsen Rauli Ylimäki. Kiitos. Ja ennen kuin avaan virallisesti kokouksen, on myöskin vähän iloisempia asioita. Meillä on eräs valtuutettu täyttänyt pyöreitä ja uskallan sanoa ääneenkin, se on 60, koska Mikko on lähestulkoon minun ikätoverini. Mikko Almgren, 60 vuotta, onneksi olkoon. Kiitoksia paljon yhteistyöstä ja kaikesta hyvästä ja kiva joskus olla tässä asemassa. Kiitos. Aloitetaan kokous toteamalla läsnäolijat. Ja läsnä 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet seuraavat valtuutetut: Riina Brufors, Leena Kriinari, Alisa Hyytiäinen, Jukka Lopperi, Tero Flink, Joona Mielonen ja Marianne Bruus. Ja samassa järjestyksessä heidän tilalleen kutsuttu varavaltuutetut Matti Kekarainen, Riikka Kinnunen, Päivi Leijamaa, Milla Tuomela, Susanna Blumberg, Seija Piipponen-Pekkola ja Petri Pietiläinen. Todetaan siis, että läsnä 51 valtuutettua ja toivotan myös tervetulleeksi nuorisovaltuuston Jo Konkarin, Tiia Räihän sekä uuden jäsenen Besta Sedikin. Tervetuloa. Läsnäolijat todettu. Siirrytään pykälään 2, eli pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa olisi ollut Marianne Bruus, mutta hän on poissa. Hänen tilallaan ehdotetaan Juho Eerolaa sekä sitten Olli-Pekka Brunilaa. Käykö Juholle? Entä Olli-Pekalle? Hyvä, heidät valitaan. Pöytäkirjan tarkastajana siis Juho Eerola ja Olli-Pekka Brunila. Käsittelyjärjestys. Ehdotus on, että hyväksytään listan mukaan. Avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten hyväksytään listan mukaan. Siirrytään pykälään 4. Laina Kotkan Asunnot Oy:lle. Ehdotus on sivulla 8. Kaupunkivaltuusto hyväksyy 3,5 miljoonan euron lainan myöntämisen Kotkan Asunnot Oy:lle yllä olevan esittelyn ja ehtojen mukaisesti. Ja liitteenä tässä on Kotkan Asunnot lainahakemus 24, Kotkan Asunnot ote hallituksen pöytäkirjasta 12.12.23, tilinpäätös ja toimintakertomus 22 sekä velkakirjan luonnos, ja avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Herranen. Henri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Erosin viime kesänä Kotkan Asunnot Oyn hallituksesta. Syynä yhtiön huonosti perustellut syyt kiinteistöjen purkamiselle.
sekä hallituksen turha kiirehtiminen asian käsittelyssä, joka mielestäni ei ole ollut kiireellinen. No niin tai näin, niin Kotkan Asunnot ei myöskään näitä lainoja hakiessaan avaa täysin, minne nämä lainarahat käytetään, vaan muun muassa peruskorjauksiin haettuja lainoja käytetään myös kiinteistöjen purkutöihin. Haluaisin, että jatkossa Kotkan Asunnot perustelee ja käsittelee muun muassa kiinteistöjen purkamisen perusteet nykyistä paremmin ja avaa koko valtuustolle näiden lainarahojen käyttökohteen täysin. En kylläkään sinänsä kiellä tätä lainan myöntämistä, vaan olen myös myöntämässä tätä lainaa Kotkan Asunnoille tässäkin tapauksessa. Kotkan Asunnot kuitenkin mallikkaasti on lyhentänyt lainakantansa Kotkan kaupungille ja kaupunkikin saa siitä korkokuluja. Kiitos. Kiitos Henri, eikä muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto hyväksyy 3,5 miljoonan euron lainan myöntämisen Kotkan Asunnot Oy:lle yllä olevan esittely- ja ehtojen mukaisesti. Seuraavaksi siirrytään pykälään 5, Karhulan koulukeskus, asemakaavan muutos, kaava 0421. Päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä asemakaavan muutoksen koskien kaupunginosaa 31 Karhula, osa korttelista 5, tontti 4, osa korttelista 6, osa tontista 2, osa korttelista 32, tontit 2, 3 ja 5 sekä puistoa ja katualuetta. Karhulan koulukeskus, kaava numero 0421 kaupunkisuunnittelun ehdottamalla tavalla sekä lausuntoihin annetut vastineet. Ja avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Klemola. Riitta, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, on syytä kiitokseen, kun on päästy yksi askel eteenpäin tässä tärkeässä asiassa. Vaikkakin monen karhulalaisen ja ympäristön asukkaan toive olisi ollut jo pikaisempikin eteneminen. Hajallaan oleville tilapäistiloille koskien monia peruspalveluita ollaan saamassa kunnon tilat ja lisäksi synergiaetuja niiden palveluiden tuottamiseen. Paikka on keskeinen ja näkyvä mentäessä eri suuntiin, torille ja hyvinvointipalveluihin. On hyvä, että tässä vaiheessa puukoulu käsitellään omana erillisenä asemakaavamuutoksena, koska siitä on ristiriitaisia näkemyksiä. Koko asemakaavaselostus on mielenkiintoista luettavaa kokonaisuudessaan. Kiitos, kun siellä muistutettiin myös karhulalaisten ikuisesta unelmasta, kanjonin suunnitelusta moottoritietunnelista. Kaavaselostuksessa käsitellään myös liikennesuunnitelmia, muun muassa linja-autoliikennettä. Nyt suunnitteilla on kanjonin kapeille reunoille pysäköintiä ja muita infran muutoksia, siis pysäköintiä sinne kaukobusseille ja muita infran muutoksia lähibusseille. Tässä katetun kanjonin päällehän joskus tulevaisuudessa mahtuisi bussiliikenteen pysäköinti väljästi, jolloin liikkeiden eteen jäisi enemmän tilaa myös pelastusteille. Onneksi kanjonin alue ja Karjalantiet eivät kuulu koulukeskuksen kaavamuutosalueeseen, mutta liikkeen harjoittajien huomiot, muistutukset on otettava huomioon ja huoli autopaikkojen vähenemisestä. Toiveessa on myös Karhulan katukuvaa ajatellen, että taidehanketta pidettäisiin esillä. Koulukeskukseen on jo budjetoitu erillinen taidehankinta, mutta jos se olisi taideteosten sarja, joka on yksi vaihtoehto, niin kokonaisuutta pitäisi varmaan miettiä hyvissä ajoissa etukäteen. Nimistössä on iloista, että Toivelinnan puisto säilyy. Historian täytyy näkyä tässä nimistössä. Toivelinnassa oli monen kotkalaisen syntymäpaikka, minunkin. Linja-autoliikenteeseen liittyvän huolen kerran hyväksymme tämän koulukeskuksen kaavan. Kiitos Riitta. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hurtta. Pia, ole hyvä.
Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä on Karhulan keskustan kehittämisen kannalta sinällään tärkeä kaava, että tässä käsitellään niitä asioita ja palveluita, jotka ovat erityisesti kuntalaisille tarpeellisia sekä toisaalta myöskin merkityksellisiä keskusta-alueen elävöittämisen osalta. Kaavan tarkoituksena on siis mahdollistaa Karhulan koulukeskuksen, kirjaston, liikuntatilojen sekä myöskin jonkunmoisten nuorisotilojen sijoittuminen Karhulan keskustaan. Nykyinen Karhulan ja Helilän yläkoulut sijoittuu sinne, Karhulan lukio sekä Karhulan kirjasto sekä sitten nämä nuorisotilat. Olennaisia palveluita siis elinvoiman ja palveluiden näkökulmasta. Kaavassa on myös tosiaankin, kuten valtuutettu Klemola tässä totesi, niin käsitelty myöskin selvitetty näitä liikkumis- ja liikennevaihtoehtoja, eli ensisijaisesti linja-autojen lähtöjättö- ja ajantasauspaikat siinä keskustan alueella. On luonnollista, että ne on nyt pakko muuttua hiukan se sijoittelu, koska koulu sijoittuu siihen entisen linja-autoaseman päälle. Mutta parhaaseen lopputulokseen on pyritty kuitenkin näidenkin osalta. Anteeksi, sitten pieni hetki. Noin. Samalla on myöskin sitten tätä liikennesuunnittelua käytäessä läpi niin yritetty katsoa kävelyn ja pyöräilyn mahdollisuuksien parantamista tällä kyseisellä alueella. Pitkän matkan liikenne, kaukoliikenne tulee nyt sitten sijoittumaan tosiaankin siihen kanjoneille tai eteläiselle ja pohjoiselle Karjalantielle, mikä toisaalta helpottaa sitä, että kun kuljetaan läpi sitten esimerkiksi Haminaan tai Haminasta tänne päin ja esimerkiksi eteenpäin Helsinkiin, niin siinä jää sitten tietyt koukkaukset siinä Karhulan keskusta-alueella pois. Yleisesti ottaen tämä on tärkeä kaava ajatellen sitä, että Karhula on nyt sijoittumassa lähitulevaisuudessa mitä todennäköisimmin suuri työpaikkakeskittymä ja siellä tulee ehkä lisääntynyttä palvelujen tarvetta ja myöskin sitä silmällä pitäen niin tämä kaava palvelee hyvin tarkoitustaan ja on ajankohtainen. Toivon, että valtuusto on valmis hyväksymään tämän kaavan tällaisenaan. Kiitos. Kiitos Pia. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tässä on nyt pajatso jo tyhjennetty, kaikki ne mitä tänne paperiin kirjoitin, niin en ehkä ala niitä toistamaan. Valtuutettu Klemola ja Hurtta on oikeastaan ottanut kantaa kaikkiin niihin asioihin, mitä olisin itsekin halunnut tässä nostaa. Mutta sen verran on pakko sanoa, että Karhula ansaitsee kyllä tämmöisen eläväisen kaupunkikeskustan. Sen Karhulan osan näivettyminen näkyy ja tässä kaavassa otettu minusta tosi hienosti kantaa tähän ympäristöön ja viihtyvyyteen, joka väistämättä tulee tämän koulukeskuksen ympärille kaikki ne näiden liikenteen ja näiden suunnitelmien mukaisesti. Uskon, että tämä kaava tulee parantamaan Karhulan saavutettavuutta ja viihtyisyyttä ja erityisen innostunut olen siitä, että täällä on otettu jalankulku ja pyöräily hyvin huomioon. Elinvoiman lisääminen ja yrityselämän huomiointi näissä kaava-asioissa on merkityksellistä. Ilolla tervehdin kaavaa. Ja kiitos Niina. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten ehdotus tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava pykälä 6, eron myöntäminen hyvinvointilautakunnan jäsenyydestä ja varavaltuutetun tehtävästä ja uuden jäsenen valitseminen hyvinvointilautakuntaan. Ehdotus kuuluu, että valtuusto päättää myöntää Juha Attenbergille eron varavaltuutetun tehtävästä sekä hyvinvointilautakunnan jäsenyydestä ja valitsee Attenbergin tilalle uuden jäsenen hyvinvointilautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Kaksiosainen ehdotus.
Käsitellään ensin, että myöntääkö valtuusto eron. Avaan keskustelun. Ilmeisesti tähän ei ole pyydettyjä puheenvuoroja. Ja seuraava puheenvuoropyyntö, mikä on Tommilla, niin että valitsee Attenbergin tilalle uuden jäsenen hyvinvointilautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Joten ole hyvä, valtuutettu Iivonen. Tommi. Kiitos puheenjohtaja. Vihreä valtuustoryhmä esittää hyvinvointilautakunnan jäseneksi Ilona Snyg. Kiitos. Ehdokkaita riittävä määrä, joten myönnämme tietysti Juhalle tuon eron ja sitten Ilona Snygin valitsemme loppukaudeksi hyvinvointilautakunnan jäseneksi. Pykälä loppuun käsitellään. Siirrytään pykälään 7. Ympäristöteknikon työsuhteisen tehtävän lakkauttaminen ja ympäristöteknikon viran perustaminen. Päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää perustaa ympäristöteknikon viran 1.3.2024 alkaen. Ja avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee kaupunginvaltuuston ehdottu päätökseksi. Seuraava pykälä, pykälä 8, vastaus valtuustoaloitteeseen Isopuiston kahlualtaan ympäristön siistimiseksi. Ehdotus kuuluu, että valtuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Isopuiston kahlualtaan ympäristön siistimisestä. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Seuraavaksi käsitellään pykälä 9, eli valtuustoaloitteet. Avaan tästä keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Pekkola. Petri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloitteen nimi on Kotka, vaivaton vaarila ja mukavin mummola. Tämä on vähän tämmöinen pehmo-aloite. Suuret ikäluokat on tulleet eläkeikään ja valtaosalla lapsenlapsiaan. Ilonaan Kotka voisi hyvin profiloitua paitsi piparipääkaupunkina myös isona mukavana mummolana. Toimenpiteet ovat halpoja, mutta niillä on iso positiivinen imagomerkitys. Sitten tässä on muutamia esimerkkejä, minä luettelen näitä, niitä ei tarvitse tässä toistaa. Tämmöinen, kiitos. Kiitos Petri. Aloite lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ja tuossa just kysyin kansliapäälliköltä, että miten pyydän itselleni puheenvuoron. Voin sen toki myöntää, mutta meillä on yksi aloite, joka on kokoomus RKP-valtuustoryhmän otsikko Kyberturvallisuuden edistäminen kaupunginhallituksessa, omistajaohjauksessa ja lautakunnissa. Kuten tiedämme, vallitsevan turvallisuuspoliittisen tilanteen nopean teknologiakehityksen myötä meitä kotkalaisia ja kotkalaista päätöksentekoa kohtaa aikaisempaa suurempi hybridi- ja kybervaikuttamisen uhka. Tätä kautta tietoturvallisuutemme ja toimintamme altistuu hyväksikäytölle ja häirinnälle. Jotta voisimme luottamushenkilöinä välttyä ennaltaehkäistä uhkaa, toisaalta näyttää esimerkkiä ja herätellä kuntalaisiamme asiakokonaisuudessa, ehdotamme, että älypuhelimien käyttöä varsinkin kokouksissa, missä käsitellään luottamuksellisia tai salaisiksi luokiteltuja asioita, tullaan jatkossa rajoittamaan. Päätöksen rajoituksesta voisi tehdä kunkin kokouksen puheenjohtaja oman harkintansa mukaan. Puhelimia kuunnellaan jo nyt, se lienee yleisessä tiedossa, joten uskoaksemme kuuntelun mahdollisuus ei ole poissuljettu tekijä otsikossa mainituissa luottamushenkilöiden kokouksessa. Tähän faktaan nojaten toivomme myös asian pikaista käsittelyä sekä tarpeen niin vaatiessa myös hallintosääntöön tehtäviä muutoksia kokouskäytäntöihin. Aloitteen tekijät kokoomus RKP-valtuustoryhmä. Ja koska ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroja, niin tämäkin aloite lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi, niin päätän kokouksen.